No niin, tässä on Piaggio MP3 530 Exclusive. Se on tuommoinen 530-kuutioinen maksiskootteri, jos olisi oikeastaan sanoa, 2 rengasta. Siinä on eessä. Tämmöisellä ajattelin lähteä nyt hurruttelemaan kesälomalla, jos käväsis vähän Virossa ajelemassa. Tuolla on kyllä ihan mukava ajella ja siinä on niin kauhean iso tuo etumaskikin, että se blokkaa kyllä hyvin tuulen pois ajaessa, että ei muuta kuin hyviä kilometrejä itselleni.